Äänessä on jälleen asiantuntijalääkäri Ulpu Elonsalo. Toimin täällä infektiotautien torjunta- ja rokotukset yksikössä THL:llä ja seuraavan esityksen aiheena on kertoa teille tartuntatautilainsäädännön 48. pykälän influenssarokotusten toteuttamisesta siellä sosiaali- ja terveydenhuollon toimintayksiköissä. Tämä esitys sisältää tämmöisiä aivan tiettyjä perusasioita ylipäätänsä rokotustoiminnan järjestämisestä, ja sitten loppuosa esityksestä käsittelee nimenomaan tällaista erilaisten niin kuin joukkorokotusten järjestämisen näkökulmasta tätä aihetta. Ja nyt näitä pykälän 48 mukaisia influenssarokotuksia voidaan järjestää siis sosiaali- ja terveydenhuollon toimintayksiköissä monin eri tavoin. Että totta kai meillä on kaikkea sitä normaalia tavallista toimintaa, mitä terveyskeskuksissa tehdään ja annetaan influenssarokotteita ja näin poispäin, mutta sitten terveyskeskuksesta esimerkiksi kuntapuolella on paljon sosiaali- ja terveydenhuollon toimipisteitä tai hoiva-alan yksiköitä tai jotain muuta, jotka on sen kunnan oman toiminnan alla, niin sieltä sitten jalkaudutaan ehkä muutenkin näihin hoivakotiyksiköihin tai muihin tällaisiin vastaaviin toimipisteisiin rokottamaan niitä asiakkaita siellä, niin joissakin tilanteissa on tietysti myös helpointa hoitaa samalla kertaa myös sitten henkilökunnan rokotuksia. Nämä on ihan paikallisesti tietysti aina nyt mietittävissä kaikki nämä järjestelyt, että ne menevät sujuvimmalla mahdollisella tavalla ja että henkilökunnalla olisi helppo nyt saada sitten tarvitsemansa rokote. Ja totta kai myös työterveyshoitajat voivat käydä rokottamassa toimipisteissä toimipisteiden henkilöstöä. Tämä on itse asiassa hyvinkin järkevä toiminta, että sitä suoritetaan tällä tavalla. Silloin aivan niin kuin automaattisesti niin esimerkiksi rokotukset kirjautuu sinne työterveyshuollon potilastietojärjestelmiin, kun se työterveyshoitaja sitten ne sinne kirjaa. Työnantaja voi myös järjestää itse influenssarokotuksia. Näinhän tekevät esimerkiksi suuret sairaalat, jossa se käytännössä on niin kuin kätevintä yksinkertaisesti vaan järjestää tämän kaltaisena toimintana. Jotta tämä rokotustoiminta on asianmukaista, niin tietyistä pelisäännöistä kiinni pitäminen on erittäin tärkeää. Tässä esityksessä mä käyn läpi niin kuin semmoiset aivan keskeiset asiat rokotustoiminnan järjestämiseen kantilta ja mitä sitä toimintaa suunniteltaessa on jo niin kuin huomioitava erilaisista asioista ja miten tärkeää esimerkiksi mä käyn sitä läpi aika paljon, että miten tärkeää on huolehtia siitä rokotusten kirjaamisasiasta ja erityisesti rokotteiden asianmukaisesta käsittelystä, varsinkin sitten kun mennään näihin joukkorokotusasioihin. Rokotteiden asianmukainen käsittely on aina tärkeää, mutta tässä tosiaan loppuosassa vielä käsitellään joukkorokotusnäkökulmastakin sitä asiaa. Työntekijän näkökulmastahan siis tehtiin sitä toimintaa, rokotustoimintaa nyt miten vaan, niin pykälän 48 mukaiset rokotukset on maksuttomia. Mutta nämä rokotteet ei kuitenkaan ole ilmaisia, vaan ne rahoitetaan verovaroin. Eli kun näihin rokotuksiin saa käyttää näitä kansallisen rokotusohjelman influenssarokotteita, niin kunnilla on vastuu valvoa rokotteiden käyttöä. Ja THL seuraa tätä asiaa sairaala-apteekkien ja lääkekeskusten kautta. Me aina kauden lopussa kysymme, ihan niin kuin ennenkin, minne on jaettu influenssarokotteita, mikä on hävikki ja näin poispäin. Ja sitten näiden, jos me ajatellaan tämmöistä ihan terveydenhuollon toimintayksikössä tapahtumaa vai omaa tämmöistä rokotustoimintaa ja ylipäätänsä tätä rokotustoiminnan järjestämistä, niin aina siellä sitten on niin kuin sovittava sen kunnan kanssa paikallisesti näistä rokotusjärjestelyistä. Et siellä ei oikein kauhean hyvin voi tehdä mitään, ellei asioita ole sovittu kunnan kanssa tai paikallisen tahon kanssa. Ja korostan, että tässä toimitaan aivan samoin kuin mitä me ohjaamme ylipäätänsä nyt rokotusohjelman rokotteiden käytöstä. Ja on tärkeää, että perehdytte lisäohjeisiin meidän rokotusten järjestäminen osiosta. Ja nyt huomioidutan sitä, että jälleen kerran me teemme tarvittavia tarkistuksia nyt näihinkin sivuosioihin niin, että mahdollisimman selkeänä olisivat sitten asiat siellä. Mutta tähän on kerännyt muutamia tämmöisiä aivan ydinjuttuja. Rokotteethan tilataan THL:n rokotelähettämöstä, mutta ei sieltä kuka vaan voi tilata näitä rokotteita.
Et tilausoikeus on kunnan, kuntayhtymän tai sairaanhoitopiirin sairaala-apteekeilla ja lääkekeskuksilla. Ja nämä rokotteet toimitetaan maksutta THL:n sopimuslääketukukaupan varastosta sinne kunnalliseen lääkehuoltoon. Eli ne toimintayksiköt ei voi sillä lailla suoraan tilata rokotteita THL-rokotelähettämöstä. Ja nyt kun siellä on sovittu asioista kunnan kanssa paikallisesti, että esimerkiksi tämmöisessä tahossa tehdään näin ja näin ja järjestetään asioita näin ja näin, niin vasta sen jälkeen lääkekeskukset ja sairaala-apteekit oikeastaan voivat jakaa näitä rokotteita eteenpäin. Ja sen lisäksi nämä lääkekeskukset, sairaala-apteekit, ne todella vastaa siitä rokotteiden jakeluun, kuljettamiseen, vastaanottamiseen, säilyttämiseen ja hävittämiseen liittyvästä paikallistason ohjeistuksesta ja valvonnasta. Ja siellä voidaan tehdä tätä paikallistason jakelua ja rokotteiden hakemista jostakin tai viemistä jonnekin niin hyvin monilla eri tavoin, mutta keskeistä on, että kaikki se toiminta pitää olla myös sovittua ja että muistetaan, että nimenomaisesti nämä lääkekeskukset ja sairaala-apteekit antaa niitä ohjeita. Ja sitten tämmöisen erilaisen niin kuin paikallistason jakelun kustannuksen korvaamisesta on aina myös sovittava siellä paikallisesti. Eli veropudjettirahoilla rokotteet liikkuu THL-rokotelähettämästä sinne kunnan kuntayhtymän tai sairaanhoitopiirin sairaala-apteekkiin ja lääkekeskuksiin. Sen jälkeisistä asioista päätetään paikallisesti ja korvaamisista. Nyt kun toimintoja suunnitellaan, niin on mietittävä etukäteen jo toiminnan suunnitteluvaiheessa erityisesti näitä rokotusten kirjaamisasioita ja miten hoidetaan tietopoimintaan liittyviä asioita. Ja nykypäivänähän tämä on näin, että sitten kyllä tämä sähköinen rakenteinen kirjaaminen rokotusten suhteen on aivan siinä keskiössä. THL saa poimittua rokotustietoja hyvin avohilmosta rokotusrekisteriin ja kunnallinen perusterveydenhuolto ja esimerkiksi YTHS tuottaa avohilmoon tietoa. Mutta tietysti tämäkin edellyttää sitä, että ne annetut rokotukset on kirjattu oikein. No sitten Hilmosta, eli sieltä sairaaloita koskevista tietojärjestelmistä, niin Hilmosta poimimista on edistetty koko ajan tässä ohessa. Hilmosta tietopoiminen on mahdollista todennäköisesti nyt tässä 2018 vuoden vierähtäessä käyntiin, ja tätä puolta kehitetään edelleen. Mut meillä on monia semmoisia tasoja ja tahoja, joista näitä ongelmia kirjaamiskäytäntöihin tulee. Et esimerkiksi erilaiset sosiaalihuollon yksiköt, siellähän ei välttämättä ole tietenkään mitään terveydenhuollon tietokantaa, tämmöistä potilastietojärjestelmää, saattaa olla tilanne, että vaikka olemme ohjeistaneet, että tällaisissa tilanteissa tiedot kirjautuisivat aina terveydenhuollon potilastietojärjestelmiin, niin ei vaan kaikki asiat kirjaannu. Eli meillä on sellaisia asioita, että osa annetuista rokotuksista ei kirjaudu sitten oikeisiin paikkoihin, tai sitten ne kirjautuvat sellaisiin paikkoihin, mistä me emme vielä tietoja saa poimittua. Ja THL:llä on velvollisuus seurata jatkuvasti rokotteiden, budjettivaroilla ostettujen rokotteiden käyttöä, ja täytyy meidän pystyä myös tekemään, miettimään, että minkä verran rokotteita tarvitaan ja kustannusasioita ja tällaisia. Sitten kyllä on tavallaan niin kuin sen lisäksi, että rokotuksia kirjataan järjestelmiin, esimerkiksi nimenomaan henkilökunnan rokotuksia nyt on voitu kirjata sellaisiin järjestelmiin, mistä me emme vielä tietoa saa, tietysti on varmasti mukana myös jonkun verran sitä, että osa rokotuksista jää ihan kokonaan myös kirjaamatta. Ja yksi paikka, mistä me emme vielä saa tietoa, niin koska nämä yksityiset työterveyshuollot, yksityiset lääkärikeskukset ja tällaiset, niin eivät välttämättä ole tämän avohilmotietopoiminnassa vielä mukana, niin silloin siellä annetut rokotukset eivät yksinkertaisesti näy esimerkiksi THL-rokotusrekisterissä. Ja näin ollen en voi tarpeeksi korostaa sitä, että tämä avohilmotietopoimintaan liittyminen olisi erittäin tärkeää, että kaikin voimin nyt eri tahoilla tulisi edistää tätä asiaa, ja THL pyrkii kyllä tässä auttamaan mahdollisuuksien mukaan.
kaikenlaisen rokotuskattavuuden arvioimisen, oli se sitten paikallista tai valtakunnallista tai eri tasoilla tapahtuvaan. Rokotteen käytön ja rokotusten tehokkuuden ja turvallisuusjärjestelmän kannalta on aina tärkeää, että se rokotus kirjataan oikein ja asetuksen mukaisesti ja sähköisesti ja rakenteisesti. Ja THL:llä meillä on ihan erityiset henkilöt auttamaan näissä asioissa, eli jos on rokotusten kirjaamiseen tai rokotusrekisteriin liittyviä kysymyksiä tai asioita, tai yksityinen työterveyshuolto tai yksityiset lääkärikeskukset, nyt kun varsinkin vielä on tulossa tuo sote-muutos tähän mukaan, niin alkavat miettiä näitä avohilmo-tietopoiminta-asioita ja tällaisia, niin aina pyrimme auttamaan näissä rokotusten kirjaamiseen liittyvissä asioissa ja näissä avohilmo-tietopoimintaan liittyvissä asioita sitten näitä tahoja. Ja miksi tämä nyt on tärkeää, niin tähän Diana on nyt koostanut sen, että joka kausi meiltä on näitä influenssarokotteita hukassa. Että viime kaudella jaettiin kentälle tuommoinen 1,5 miljoonaa pistettävää influenssarokoteannosta. Näistä yli 1,4 miljoonaa on ilmoitettu annetuiksi ja 130 000 annosta hävitetyiksi. Eli semmoisen noin 365 000 annoksen osalta ei ole oikein tarkkaa tietoa. Ja todella tosiaan osassa on kyse siitä, että rokotukset on kirjattu semmoiseen potilastietojärjestelmään, josta tiedot ei vielä meille siirry esimerkiksi. Ja tietysti näissä on mukana näitä sosiaali- ja terveydenhuollon työntekijöille annettuja rokotuksia. Et vaikka sit siellä jotenkin kentällä voisi tuntua, että paikallisesti toimivien ratkaisujen löytäminen voisi tuntua tämmöiseltä haasteelliselta, niin on erittäin tärkeää, että niitä etsitään. Ja että siellä kehitetään näitä tietoteknisiä ratkaisuja ja siellä kannattaa kysellä toisilta kokemuksia ja jakaa tietoa onnistuneista ratkaisuista, että miten näitä asioita, rokotusten kirjaamista ja tietopoimintaa asioita pystyy edistämään. Sitten mennään muuhun puoleen tässä rokotusten järjestämisessä ja ihan lyhkäisesti otan täältä lainsäädännöstä, asetuksesta, rokotusasetuksesta asioita. Eli tässä tartuntatautilainsäädännön kokonaisuudistuksessa myös tuli nämä uudet asetukset voimaan. Ja rokotusasetuksessa nyt ensimmäistä kertaa aivan selkeästi niin kuin asetetaan lääkärille vastuu rokotustoiminnan suunnittelusta ja toteuttamisesta. Ja jos täällä sosiaali- ja terveydenhuollon toimipisteessä annetaan rokotuksia, niin ne rokotteet ja rokotusten järjestäminen on huomioitava siinä toimipisteen lääkehuollon suunnitelmassa. Ja rokotustoiminnalle on aina oltava nimettynä vastuulääkäri. Rokottamisen sivustolle on itse asiassa juuri tulossa uusi osio, rokotusvastuulääkärille ja ylipäätänsä lääkärille tarkoitettu. Se pyritään julkaisemaan tässä lokakuussa. Katsotaan, onnistutaanko jo tässä lokakuussa julkaisemaan se. Siihen tulee oma nosto sinne etusivulle. Ja tällä tavoitellaan sitä, että koostetusti lääkärin olisi sitten nopea ja helppo löytää keskeiset asiat. No, tämä asetus määrittää myös, siinä on tarkennettu sitä määritelmää, kuka saa täällä Suomen maassa rokottaa. Ja rokotteen pistoksenahan saa antaa lääkäri ja asianmukaisen rokotuskoulutuksen saanut sairaanhoitaja, terveydenhoitaja ja kätilö. Ja nyt, koska ensihoitajat laillistetaan sairaanhoitajia, niin jos heillä on asianmukainen rokotuskoulutus kunnossa, niin myös he saavat antaa rokotuksia pistoksena. Koska sillä rokotustoiminnalla on aina oltava vastuulääkäri, niin rokottajat toimii aina lääkärin valvonnassa. Tämä valvonta ei tietenkään tarkoita nyt sitä, että lääkärin pitää olla paikalla, kun rokotuksia annetaan, vaan se suunnittelu ja tavallaan tämän toiminnan vastuu kattaa monia sellaisia asioita, joita lääkäri sieltä pitää valvoa ja katsoa, että toiminta on asianmukaista. Pikkasen puhun tästä tämmöisestä henkilökunnan koulutusvelvollisuudesta, kun tuolla laissakin määritetään tavallaan tätä koulutusasiaa. Työnantaja on ihan viime kädessä vastuussa siitä, että kaikilla rokotustoiminnalla osallistuvilla on omaa tehtävän kuvaa vastaava riittävä ammattitaito. Ja lainsäädäntöhän määritetään tässä selkeästi sekä työntekijä- että työnantaja vastuita koulutukseen liittyen, että jotka on tähän kirjannut tähän diaan. Ja jos ajattelen nyt tällaista rokotustoimintaa, niin perehdytyksen ja ammattitaidon ylläpitämiseen tarvittava tämmöinen
Täydennyskoulutus tulee suhteuttaa siis siihen, mitä rokotuksia toimipisteessä annetaan, kuinka laajasta toiminnasta siellä on kyse, mitä se työntekijä, joka nyt on siinä rokotustoiminnassa mukana, niin mitä hän jo hallitsee ja mitä taitoja hänellä jo on, ja mikä se rooli sillä työntekijällä on siellä rokotustoiminnassa. Ja tätäkin asiaa, tätä tämmöistä koulutusasiaa siis todella lainsäädännössä määritetään. No, THL on puolestaan määrittänyt omalle sivullensa, että mitä sen rokottajan tulee osata ja hallita. Ja samalla se määrittää myös sitä, että mikä se on se rokottajan asianmukainen koulutus, mitä sen tulisi sisältää ja minkälainen osaaminen koulutuksella tulisi varmistaa. Tätä asiaa kysytään niin paljon, että mä otin sen mukaan nyt tämänkin asian myös tähän diasarjaan, koska tämä nyt oleellisesti liittyy rokotustoiminnan järjestämiseen, tämä rokottajien ammattitaito. Tämä rokotusosaaminen on aika laaja käsite ja tosiaan ne löytyy tuolta meidän verkkosivuilta. Ihan sitä varten, että sillä rokottajalla on todella niin kuin tämmöinen keskeinen osa, niin ollaan tässä tehty semmoinen iso koulutuksen kehitystyö, joka on koskenut tätä ammattikorkeakoulussa annettavaa koulutusta. Ja ammattikorkeakouluissahan meillä juuri opetetaan tulevia terveydenhoitajia, sairaanhoitajia ja kätilöitä. Ja sinne on nyt luotu tämmöinen verkkopohjainen valtakunnallinen rokotusosaamisen koulutuskokonaisuus. Ja sillä tavoitellaan, että vartavasti yritetään yhtenäistämään tätä terveydenhoitajien, sairaanhoitajien ja kätilöiden koulutusta. Yhä enemmissä määrin myös sairaanhoitajat todella antaa täällä meillä Suomen maassa rokotteita, ja on todella tärkeää, että sitten se perusosaaminen on sieltä kunnossa. Ja tämä on nyt käyttöönottoon leviämässä ammattikorkeakouluihin, ja tavoitteenahan on, että tämä perusteet-osio tarjotaan kaikille terveydenhoitajan, sairaanhoitajan ja kätilöopiskelijoille. Syventäminen osio sitten nimenomaan terveydenhoitajille ja muille, jotka tarvitsevat tämmöistä syventävää tietoa rokottamiseen liittyen. Ja molemmissa näissä osioissa on semmoinen valtakunnallinen tentti, joka on osa sitä oppimisprosessia, ja tämä koulutuskokonaisuus on suunniteltu niin, että se soveltuu myös täydennyskoulutukseen ja teoreettisen osaamisen näytöksi jo kentällä työskenteleville. Ja täydennyskoulutuksessa se tällä hetkellä on tuolla tarjonnassa Metropoliassa ja Turun ammattikorkeakoulussa. Ja tästä on myös ruotsinkielinen versio työn alla ja tulee myöhemmin meidän ruotsinkielisiin ammattikorkeakouluihin, jotta kaikki opiskelijat olisivat samalla viivalla. Ja myös sitten tarvittaessa kaikki työntekijät, jotka on jo työssä kentällä ja tarvitsisivat tämmöisen perusteet-osion läpikäymisen. Ja tämä on todellakin tämä valtakunnallinen rokotusosaamisen perusteet osio suunniteltu siten, että sen suorittaminen toimii näyttönä rokottamiseen liittyvien perustietojen ja taitojen tämmöisestä teoreettisesta osaamisesta. Ja tämä on ensisijainen tietotaidon näytön osoittamisessa myös siellä täydennyskoulutuspuolella, koska THL:n asiantuntijat on olleet mukana ylläpitämässä ja huolehtimassa tämän sisällöstä sekä näistä tenteistä. Tämä on syvempi ja perusteellisempi kuin semmoinen loveloppiin lisätty rokottamisen osio. Ja THL:hän ei edellytä mitään sellaista toistuvaa perusasioiden tenttimistä. Että on tärkeää, että perusteet opiskellaan kerran kunnolla ja sen jälkeen omaa ammattitaitoa rokottamisen suhteen pidetään vaikkapa valtakunnallisiin koulutustilaisuuksiin osallistumalla, paikallisilla koulutusasioilla ja sitten vaikkapa kuuntelemalla näitä THL:n verkkokoulutuksia, maksuttomia verkkokoulutuksia. Ja rokottajalla on tietysti oltava myös ne käytännön rokotustaidot, ja tämä käytännön rokotustaitojen opetus, eri rokotustekniikat ja tällaiset, niin siellä nyt siellä tutkintojohtavassa koulutuksessa tehdään tietyllä tavalla, riippuen vähän nyt siitä, tulevasta työntekijäryhmästä on niin kuin kyse. Mutta tämmöistä käytännön rokotustaitojen niin kuin opettelemista ja sen opettamista varten, niin THL on tehnyt ihan tämmöiset rokotustekniikkavideot, jotka on tarkoitettu myös tämmöiseen paikalliseen koulutukseen. Eli tämä käytännön rokotustaitojen opiskeleminen ja opettaminen voidaan toteuttaa ihan paikallisella koulutuksena jo esimerkiksi kentällä työskenteleville sellaisille henkilöille, jotka vaikka nyt eivät ole aikaisemmin rokottaneet ja sitten alkavat rokottamaan. Mutta muistutan, että siellä ne myös se perusteet, tietotaito pitää olla kunnossa ja sitten sen lisäksi nämä käytännön rokotustaidot. Nämä tekniikkavideot on tehty myös ruotsiksi ja ne löytyy sieltä meidän sivustoltamme. Tuossa näkyy nuo, mistä kohdasta tavallaan näihinkin pääsee. Ja sitten tämä käytännön rokotustaitojen osaamisen näyttö, niin näytön voi ottaa vastaan rokottamisluvan omaava laillistettu terveydenhuollon ammattilainen, joka on kokenut rokottaja. Tämä voi olla tietysti vaikka lääkäri tai terveydenhoitaja, aika usein se on terveydenhoitaja.
Ja näyttöä vastaanottaessa tarkistetaan, että rokottaja osaa rokotuksen valmistelusivulla mainitut asiat, hallitsee keskeiset asiat rokotusturvallisuudesta, hallitsee rokotteiden antamisen oikealla tekniikalla niille ikäryhmille, joita hän rokottaa, ja osaa antaa rokotustilanteeseen liittyviä ohjeita rokotettavalle ja hänen vanhemmalleen. No, nyt me ollaan täällä työntekijöiden rokottamisen puolella, mutta samat asiat niin kuin periaatteessa, että pitää osata myös antaa niitä ohjeita siihen rokotustilanteeseen liittyen siellä. Rokotusluvan myöntää sitten toimipisteen tai yksikön rokotustoiminnasta vastaava lääkäri, ja tämä lupa on toki tietysti hyvä antaa kirjallisena. Ja tätä meiltä on sitten nyt kysytty. Eli aina kun nämä influenssarokotusajankohta lähestyy, niin sitten meiltä kysytään tietysti siihen liittyviä asioita, ja meiltä kysytään sitä, että kuka sitten saa antaa ja millä koulutuksella influenssarokotuksia. No, edelliseen vähän viitaten, niin vähintään riittävän laaja toimipaikkakoulutus, jotta se rokottaja osaa antaa rokotteita asianmukaisesti ja tietää kaikki sen asianmukaisen rokotustoiminnan niin kuin periaatteet. Ja perehdytys ja koulutus suhteutetaan siihen, mitä jo osaa. Ja joskus se influenssarokotteeseen liittyvä perehdytys tai koulutustilanne voi olla sellainen, että tarvittaisiin vain ajantasaistetaan tähän kauteen liittyvät tiedot. Eli se rokottaja on tehnyt sitä jo aikaisemmin, se hallitsee kaikki ne perusasiat, niin sitten hän ajantasaistaa tähän kauteen liittyvät tiedot itse siitä influenssasta ja rokotuksiin liittyen, käytettäviin rokotteisiin ja näin poispäin. Ja rokotteenhan tulee aina osata käsitellä niitä rokotteita oikein ja tietää kaikki nämä säilyttämiseen ja rokottumiseen ja rokotusturvallisuuteen liittyvät ne keskeiset asiat. Eli jos ajatellaan, että mitä sieltä täytyy nyt sitten tietää, niin rokotteella täytyy myös olla sitten ne ajantasaiset tiedot siitä influenssasta, kansallisrokotusohjelman influenssarokotuksista, kohderyhmistä, rokotusten hyödyistä. Hänen täytyy pystyä vastaamaan niihin kysymyksiin, jotka koskevat itse sitä influenssaa tai niitä rokotteita tai rokottamista. Ja sitten tietysti, että influenssarokotuksia antavan tulee tuntea juuri ne kohderyhmät, joille antaa rokotuksia, ja tuntea ne influenssarokotevalmisteet, joita hän antaa. Ja hänen tulee hallita ne keskeiset rokotusturvallisuuteen liittyvät asiat. Tietää vaikka se, että milloin rokotusta siirretään, tuntee rokottamisen tämmöiset yleiset vasta-aiheet. Pitää osata erottaa anafylaksia muista välittömistä reaktioista ja taitaa sen ensihoidon aloittamisen. Pitää hallita se oikea rokotustekniikka ja pitää todellakin osata kirjata ne antamansa rokotukset oikein. Ja ihan vastaavasti, kuten äsken jo tavallaan näytin, niin kuka saa ottaa vastaan sen näytön siitä influenssarokotteen antamisesta, niin menee aivan samalla tavalla kuin mitä tuossa aikaisemmin ihan yleisellä tasolla selitin. Ja sitten mennään siihen joukkorokotusten järjestämiseen asianmukaisesti. Toimipisteen johtohan on vastuussa kaikkien rokotusten parissa työskentelyyn ja siitä rokotusosaamisesta. Ja se vastuulääkäri pitää olla siellä nimettynä myös tämmöisiin toimipisteissä annettavien tai järjestettävien joukkorokotusten suhteen. Eli on hyvin tärkeää, että siellä nämä tietyt pelisäännöt on hoidettuna kuntoon. Ja tämä rokotustoiminta tuli siis olla kuvattuna sinne toimipisteen lääkehoidon suunnitelmaan. Ja se hyvin suunniteltu toiminta kattaa myös tietysti siihen perehdytyn henkilökunnan, ja ei saa unohtaa sitä, että varahenkilöt tulee olla aina nimettynä. Et on tärkeää, että ohjeistus ja vastuujaot on selvät, ja että on asianmukaisia tiloja, missä tätä rokotustoimintaa järjestetään. Rokotteita tulee käsitellä oikein, ja sitten niistä turvallisuusasioista huolehditaan. Ja jälleen kerran mainitsen sen kirjaamisen, että sekin tapahtuisi oikein, ja sitten vielä huolehditaan sitä rokotustietojen siirtoasioista, että nekin olisi kunnossa. No sitten sillä rokotteella tulee olla mahdollisuus konsultoida rokotustoiminnasta vastaavaa lääkäriä, ja siellä sitten kaikilla pitäisi olla ne ajantaiset tiedot ja taidot, jotta sitä toimintaa voi hyvin tehdä. Ja sitten, kuten vähän tulee toistona tässä diassa, niin en nyt kaikkia näitä tässä luettele, että puhuttiin äsken juuri yleisellä tasolla siitä, että mitä kaikkea siihen rokotusosaamiseen kuuluu. Ja kertauksena tässä diassa vielä on noin rokotusturvallisuusasiat. Ja sitten muistutan semmoisesta asiasta, että THL-ohjeistukset voi poiketa valmisteyhteenvedossa mainituista asioista.
että meillä tehdään laajamittaista asiantuntijatyötä ja huomioidaan maailmalta kertyvät tutkimusasiat, huomioidaan muiden maiden suositukset, muiden maiden asiantuntijaryhmien tekevät asiat. Ja tavallaan niin kuin meidän ohjeistuksemme voivat siis poiketa vaikkapa rokotteen annostelun tai aikataulujen tai vasta-aiheiden osalta valmisteyhteenvedosta. Että niihin kannattaa todella niin kuin tutustua ja sitten toimia niiden mukaan. Sitten pitää tietysti muistaa aina, että se rokotukset on vapaaehtoisia ja tarjotaan sitä tutkittuun tietoon perustuvaa tietoa. Ja kertauksena tässä diassa oli vielä tämä, että siellä joukkorokotustilanteissakaan ei saa unohtaa sitä asiaa, että rokotusturvallisuudesta aina huolehditaan. Ja kun puhutaan nyt tämmöisistä toimintapisteissä järjestettävistä joukkorokotuksista, niin sitten meillä on tuolla meidän rokotusten järjestäminen osiossa ohjeita tästä mukaan lukien ihan vaikka siitä asiasta, että mitä siellä rokotustulossa tulisi olla. Että totta kai pitää olla hygienia-asiat kunnossa, että mahdollisuus pestä kädet. Tässä olla pöytä ja mielellään vaikka kaksi tuolia ja pritsiä ja makutilaa tiettyjä tilanteita ajatellen. Pitäisi olla jääkaappi, mielellään joko siellä rokotustilassa tai sen välittömässä läheisyydessä. Etenkin kun suoritetaan joukkorokotuksia, niin on erittäin tärkeää huolehtia sielläkin tästä rokotteiden asianmukaisesta kylmäsäilytysasiasta. Ja sitten siellä tietysti täytyy olla kaikkia näitä normaaleja härpäkkeitä, mitä tarvitaan niitä siihen rokotusvälineiden ja asioiden osalta. Ja sitten se välineistö siihen rokotusten kirjaamiseen olisi tietysti hyvä olla. Tietysti joukkorokotustilanteissa saatetaan tehdä vain tiettyjä asioita ensiksi paperille ja sitten myöhemmin kirjata sinne tietokantoihinne. Ja sitten tietysti ihan tämmöinen yksinkertainenkin asia pitää huomioida, että puhelinavun hälyttämiseksi, jos jonkunlainen tilanne siellä tulisi. No, jo. Minusta tuntuu, että minä toistan itseäni, mutta vielä kerran tästä rokotusten kirjaamisesta. Se on siis lakisääteistä. Myös joukkorokotustilanteissa on huolehdittava tästä asiasta. Se voi tietysti olla tällaista parityöskentelyä ja saman tien tehdään potilaskertomukseen niitä kirjauksia. Tai sitten kirjataan jälkikäteen itse siellä rokotustilanteessa tehtyjen listojen avulla. Ja liikaa en voi korostaa tätä huolellista kirjaamista ja kattavaa tiedonsiirtoa, että niitä asioita sillä todella mietitään. Se on hirveän keskeistä sille, että rokotteiden hyötyjä ja mahdollisia haittavaikutuksia voidaan seurata. Se mahdollistaa sen rokotuskattavuuden seurannan ja muistutan tässä vielä kerran, että THL, jotta THL pystyisi niin kuin auttamaan enemmän, jos vain nämä tiedonsiirrot hoidetaan täällä kuntoon, niin myös vaikka tämmöisten erilaisten rokotuskattavuusasioiden seurannan tiimoilta. Että toivotaan, että käytännöt saadaan mahdollisimman toimiviksi, että hyvä tahto ja asennehan tässä ratkaisee, että lähdetään ratkaisemaan erilaisia raja-aitoja ja miettimään tietoteknisiä ratkaisuja. Ja meillä todella on sitten aika paljon ohjeista tästä rokotusten kirjaamisesta. Ja tuossa just juteltiin meidän kirjaamisekspertin kanssa, että hän nyt taas jälleen kerran käy näitä sivuja läpi. Ja me mietimme, että onko vielä jotakin sellaista, mitä me voisimme sinne sitten laittaa teille lisäavuksi, että varmasti saadaan näitä asioita siellä hoidettua asianmukaisesti. Sitten lyhkäisesti vielä tästä rokotteiden kuljettamisesta, säilyttämisestä ja hävittämisestä. Ensisijaisesti rokotukset aina tulisi järjestää tiloissa, joissa on jääkaappi rokotteiden säilyttämistä varten. Ja jos tästä poiketaan, niin ne rokotukset tulee järjestää niin, että rokotteiden säilytysaika kylmälaukussa pysyy mahdollisimman lyhyenä ja että rokotteet ei turha altistu lämmölle. Kaikkien rokotteiden, ihan influenssarokotteidenkin oikea kuljetus- ja säilytyslämpötila on se 2-8 astetta. Ja tämä on tärkeää rokotteiden tehon ja laadun säilymisen kannalta, että rokotteita säilytetään ja käsitellään oikein aina sieltä ihan valmistamisesta käyttöhetkeen asti. Ja jokainen tämmöinen mahdollinen lämpöaltistuskerta jättää jälkensä siihen rokotteeseen. Ja tämä säilytysvirheen aiheuttama vaikutus rokotteeseen ei korjaannu, vaikka ne olosuhteet korjaantuisivat. Rokotteiden oikea säilytys on siis jokaisen vastuulla, joka käsittelee rokotteita. Ja jos kuljetetaan niitä rokotteita muualle, huolehditaan siitä, että siihen kuljetukseen on olemassa soveltuvat ja sopivat välineet käytössä. Ja sitten huolehditaan myös siitä, että ne rokotteet palaa asianmukaiseen säilytykseen mahdollisimman pian.
että nämä väärät säilytys- ja kuljetusolosuhteet saattaa aiheuttaa rokotteen tehon häviämisen joko kokonaan tai osittain. Ja se onkin tärkeää, että huolehditaan sitä säilyvyydestä aina sen rokotteen antohetkeen asti. Et meiltä aina tuonne meidän rokotehuollon puolelle tulee näitä kysymyksiä, että kuinka kauan joku rokote säilyy huoneen lämmössä. Tämä kysymys on ihan lähtökohtaisesti väärä. Et rokotteita ei säilytetä huoneen lämmössä ja rokotteet otetaan huoneen lämpöön vain kerran, mielellään juuri ennen rokottamista. Sillä väärä säilytys johtaa siihen väärään käsitykseen siitä, että rokotetta voi luulla, että suoja on kunnossa, vaikka se ei olekaan. Ja kuten äsken jo on sanottu, niin ensisijaisesti järjestettäisiin joukkorokotuksiakin tiloissa, joissa on se jääkaappi, mutta jos näin nyt sitten, tai onhan varmasti sellaisiakin tiloja, että kuljetetaan rokotteita nyt ensiksi toiseen pisteeseen ja siellä on asianmukainen jääkaappi, niin tähän kuljettamiseenkin täytyy käyttää sitä kylmälaukkuasiaa. Ja siinä käytetään riittävästi jääkaapissa jäädytettyjä kylmävaroja, ei pakkasessa jäädytettyjä kylmävaroja, koska sitten on riski, että rokote koskee siihen ja jäätyy ja tuhoutuu. Pakataan siihen kylmälaukkuun rokotteita vain sen verran, kun arvioidaan, että rokotustilaisuudessa tarvitaan ja huolehditaan muutamasta eri kuljetuskerrastakin, mieluummin vaikka päivittäin, eikä niin, että viedään kauhea kasa sinne niitä ja sitten mietitään, että missä näitä voidaan täällä pitää. Ja pidetään se rokotteiden säilytysaika kylmälaukussa aina mahdollisimman lyhyenä. Jos siellä joukkorokotuspisteessä ei sit ole sitä jääkaappia, niin sitten säilytetään niitä rokotteita kylmälaukussa. Et voi pitää rokotteita pöydällä huoneenlämmössä sen verran, kun arvioi, että ihan, jos ajatellaan nyt influenssarokotetta, niin sen verran vain, kun ajattelee, että seuraavien lähituntien aikana käyttää. Sitten muistetaan myös se, että kun rokotustilaisuus on päättynyt, jos niitä rokotteita jää käyttämättä, niin merkitään jokaisen rokotepakkaukseen aika, jonka se on ollut huoneenlämmössä, ja siirretään pakkaukset takaisin kylmälaukkuun ja kiikutetaan ne sitten asianmukaiseen tahoon säilytettäväksi jääkaappiin. Palautetaan ne sinne jääkaappiin ja laitetaan ne huoneen lämmölle altistuneet rokotteet aina sinne sillä lailla eteen siihen jääkaappiin niin, että ne varmasti ne käytettäisiin seuraavalla kerralla ensimmäisenä pois. Et pitää muistaa, että vaikka kansallisista rokotusohjelmaa varten ja kansallisen rokotusohjelman influenssarokotteet on rokotettavalle maksuttomia, niin ne eivät kuitenkaan ole ilmaisia. Ja säilytysvirheet lisää näitä kustannuksia. Ja sitten vielä tämmöinen muistutus meidän rokotehuolta, että älä koskaan, tai rokotelähettävältä, että älä koskaan hävitä väärin säilytettyjä kansallisen rokotusohjelman rokotteita ennen kuin olet soittanut sinne THL-rokotelähettämöön. Ja sitten ihan viimeiseen dian on kerännyt näitä meidän käytännön ohjeetosioissa olevia asioita. Eli just näistä kaikista tärkeistä asioista, mitä ylipäätänsä rokotuksen järjestämisessä pitää tietää, niin meillä on jokaisesta oikeastaan oma ihan kokonainen osionsa ja niihin on hyvä nyt tutustua. Nyt mahdollisesti tämän tartuntatautilain pykälän 48. mukaisten influenssarokotusten toteuttamisessa tulee uusia toimijoita mukaan tähän, jotka ei ole ehkä näitä asioita niin paljon pyöritelleet, eivätkä miettineet tai aikaisemmin järjestäneet, niin on hirveän tärkeää, että tutustutte kaikki niihin ohjeisiin, mitä meillä siellä on verkkosivuillamme. Näin. Ja tosiaan kertaan tämänkin esityksen perään tai loppuun tähän, että seuratkaa mahdollisia näitä meidän tarkennuksia ja lisäyksiä tartuntatautilain 48. pykälän toteuttamisen suhteen, että laitamme sinne kyllä niitä asioita aina sitä matkaa, kun saamme asioita tehtyä ja mahdollisia esimerkiksi kysymysvastauspareja tehtyä, tai sitten jos huomaamme, että jotain pitää tarkentaa. Ja niin kuin sanoin jo äsken, niin ainakin näihinkin osioihin teemme varmasti nyt seuraavan viikon parin aikana muutoksia. Siinä oli nyt varsinaiset esitysosat ja